Hitsaushommia on tehty ja tupakki pois. Ei mitään ihmeä. Meinas tolpat tulla läpi tuota keulasta. Mutta ei, se on nyt harsittu tasalla. Kuinka muuten on mennyt? Häh? Kuinka muuten on mennyt? Ihan hyvin. Ihan niin kuin on ajateltu, että alku rauhallisemmin. Suunnitelmien mukaan. Joo. Hyvä. Aina tuo nuotti luottohan. Kyllä. Luotto nuotti. Joo. Niin. Se on tämän hetken päätavu. Joo. Nyt on pyllyä vähän tiputettu. Ja... itse asiassa ei. Eikö? Mutta pehmiämmäksi mä säädin vähän takapäin. Vielä mun on koko päivän ollut semmonen vessahaitava. Mitä se tarkoittaa? Mitä tulee te kuselle? Meillä vähän juosta tuonne ylään. Joo, siinäkin juostapaa.